ei mestari tänne. No olisit sä nyt sentään voinut auttaa tuolin mun alleni. No pahuus, unohtu kun on niin kauhean jano, mutta käyhän sinä. Käyhän sinä, istu alas. Ja kuule, nyt sitten yksi juttu. Minä hoidan puhumisen. Kato nimittäin, tässä ravintolassa on kuule semmonen hovimestari, että se varmaan luulee omistavansa kuule koko ravintolan. Ja me asiakkaat, me ollaan vaan kuule semmonen niinku riesa. Kato, sitä poikaa pitää pikkusen kouluttaa ja mulla on vähän niinku kuin kokemusta. Kato, tämä hovimestari pitää panna kuule kumartamaan niin syvään, että sitä aukeaa niskanappi. Hovimestari tänne nopeasti! Jaha, tervetuloa johtaja ja rouva Sönksteen. Ja miten voi palvella? Ai mitenkäkö? Niin miten voin palvella? No silleen vaan nopeasti ja ilman sen kummempia mutinoita. Kuulkaa, mitenkäs tämä pöytäliina on näin likainen? Eikäs tämän pöytäliinan pidä olla puhdas? Kyllä pitäisi ehdottomasti. No niin, minä vaadin puhtaan pöytäliinan. Niin vaativat muutkin asiakkaat. No menkää sitten hakemaan sellainen. Näin. Kato, henkilökunnalle pitää tunkea luukurkkuun niin syvälle kuin se menee, että ne näkee, minkälainen herra on tämmöinen vakituinen maksava asiakas. Kato, niitä pitää pikkusen kouluttaa. Valitettavasti kaikki pöytäliinat olivat aivan suttuisia. Ai, vai sillä tavalla? Ja tämä on mukaan niin kuin ensimmäisen luokan paikka, vai? Kyllä on, mutta ei ole pitkään tällä menolla. No, kyllä varmaan ole. Mitenkä te selitte tämmöisen pöytäliinan? No, tehän pyysitte, että me siirtyisimme käyttämään teidän omistamaanne pesulaa, johtaja Sönksteen. Eilen me aloitimme ja tässä on ensimmäinen pyykki. Ja siinä se poika nyt kouluttaa henkilökuntaa. Kuule vaimo, minä kun en antaudu, minä nujerran tuon hovimestari vielä psykologisesti, ymmärrätkö? No ymmärrän. Sinä et muna ainoastaan itseäsi, vaan myöskin minut. Voi niin. Hovimestari, nopeasti tänne! Niin? Kuulkaapas hovimestari, tämä teidän ravintolanne ei ole lainkaan sellainen intiimi paikka, miksi tätä mainostetaan. Täällä ei saa olla rauhassa. Esimerkiksi mulla on koko ajan semmoinen tunne, että minua tuijotetaan. Niinpäs tuijotetaankin. Vaan eipä tuijoteta enää. Että siis mitä? No tuossa puurossa oli voi silmä, se teitä tuijotetaan. Mutta kannen läpi se ei näe. Ai jaha, vai niin, vai sillä tavalla. Kuulkaapas hovimestari, minä sanon teille yhden asian. Teidän ruokanne ovat erittäin heikosti maustettuja. Ja koska ravintolanne säästää mausteissa, niin ehkäpä, minä maustan niitä pikkusen itse. No mitäs toi on? Kynsilaukkaa. No niin, nyt keitossa on kirveliä. Pidän kirvelistä suunnattomasti. Kuulkaa, ei pidä käyttää liikaa mausteita. Se kerää nestettä kehoon, etenkin päähän. Vai sillä tavalla. Kuulkaapas, kun teidän ravintolassanne ovat erittäin pienet ruokavalikoimat. Meillä on ihan kaikkea. Vai niin, hyvä. No saanko sitten esimerkiksi vaikka tuommoista niin kuin ylädoopia? Totta kai. Meillä on myöskin välidoopia. Erittäin herkullista. Ai jaha. No, antaapas tulla tollaista niin kuin sanotaan kamelin kyttyrää. Kumpaa? Että siis mitä kumpaa? Etu- vai takakyttyrää? Ettekä sä nyt väitä, että on kamelin kyttyrääkin? Kyllä, meillä on myöskin yksi kyttyrää. Erittäin kurjat. Kuis hemmetistä nyt voi kamelin kyttyrääkin olla?
No me otimme sen ruokalistalle, koska asiakkaat ravintolaan tullessaan tykkäsivät kyttyrää. Ja sitä pitää tarjota, mistä asiakkaat tykkää. Ja saako olla muuta? Kyllä. Kyllä saa olla muuta. Tuokaapas mulle yksi semmonen hurt. Anteeksi, mikä? Semmonen hurt. Se on suomeksi yrjöhurt. Ja minkähän makuisena? Ai, mä en oo koskaan kuullutkaan vielä, että yrjöikin alkaa saamaan jo useamman makuisena. Siitä sai poikko vähän nenälle niitä tuntua. Tuodaanpa sitten meille vielä tässä semmoset kahvit. Ja tuleeko pullaa? Kuulkaa, teillä on vaan niitä korvapuusteja. Minä en voi sietää korvapuusteja. Kuulkaa, hyvä herra. Meillä on kaikkia puusteja. Meillä on erikoiskorvapuusteja. Meillä on silmäpuusteja. Meillä on sormipuusteja. Meillä on nenäpuusteja. Umpisuolipuusteja. Meillä on varvaspuusteja. Sitten meillä on nännipuusteja. Ja sama tietenkin stereona. Ja sitten meillä on tämä Amerikan presidentin oma nimikkopuusti, Reagani.